Tämä on niin kuin just meikäläisen tuuria, että jos mun kulmakarvat on jotenkin vinossa, niin se johtuu ihan siitä, että toi 2-vuotias poika roikkuu mun lahkeissani koko sen ajan, kun mä koitin piirtää niitä. No ei siinä mitään, mutta sille ei ollut vaippaa päällä. Ja sitten hän pissasi minun päälleni vessan lattialle. Mun piti riisua housut ja suka, koska ne oli täynnä pissaa. Sitten koputetaan oveen. Mä luulin, että mun kaveri tulee sieltä. Mä juoksen pikkuhousut jalassa vastaan. Mutta totta kai mun tuurilla hän olikin sitten yhden nettikirppiksen asiakas, joka tuli noutamaan varaamansa tuotetta. Ja minä siinä sitten pikkuhousu silleen toppi päällä, paplarit päässä. Menen tekemään kauppoja. Mua tullaan kohta hakemaan. Mä lähden sisko ja sen miehen kanssa ysäri bileisiin Tampereelle Ratinan puistoon. Siellä on muun muassa Kaskaara tänään ja Päät ja Ryyd. Mä en ehkä kestä. Mulla on päivän outfitti tämmönen puolipoolo neule. Sitten mulla on tämmönen lyhyt skottiruutuminari, polvisukat, maiharit ja lantiolla on flanellipaita. Eks tää me ihan siitä? Ja sitten mulla on päässä tämmöset ihanat saparot, kultainen 90-luku. Miten te muuta pukeuduitte 90-luvulla? Pistäkää alle kommenttia, mä haluaisin vähän tietää. Saa laittaa vaikka kuviakin. Tänään Go 90s Tampere. Täältä tullaan. Nonni. Konsertto on jo alkanut. Se on tämmöstä, kun lähtee noitten 70-luvulla syntyneiden mukana johonkin vähän pilettämään, niin ollaan aina myöhässä. Vai mitä? Ei tule kommenttia.
pyöräytellään kohti kotia. Huomenna alkaa lapsilla koulu ja huomaa, että tuo levottomuustaso alkaa nousta tässä iltaa kohden. Mä ajattelin, että käydään tossa etellä syömässä viimeisen lomapäivän kunniaksi. Menikö tytöt kouluun, Lassi? Kouluun? Meni kouluun. Auta putes. Kato, tässä mun housuissa on tämmönen autorata. Kato. Auto. Ukko. Koko. Tai. Ukko. Tai. Taataa. Ukko. Et taataa. Onko se taata? Aha. Ja sotilas. Taata ja sotilas. Etäi. Nyt kun koulut taas osalla alkoivat, ruuhkainkeri haluaa muistuttaa yhdestä erittäin tärkeästä asiasta. Nimittäin siitä, että ethän kiusaa. Kiusaaminen on aina väärin. Kiusaamista on niin henkinen kuin fyysinenkin kiusaaminen ja myöskin se, mitä tapahtuu verkossa. Kiusoittelu ja kiusaaminen on kaksi eri asiaa. Ystävien kesken voidaan kiusoitella. Ja silloin, kun porukka tuntee toisensa, niin kiusoittelu on ihan ok. Mutta kiusaaminen on täysin eri asia. Tiesitkö muuten, että kiusaamista on myös se, että jättää porukan ulkopuolelle? Jos sä et ota mukaan uusia tyyppejä sun porukkaan, niin sekin on syrjintää ja kiusaamista. Jos sä nimittelet, puhut pahaa selän takana, tai tuijotat aiheettomasti toista ihmistä. Sekin on kiusaamista. Jos sä syljeskelet uhkaavasti toisen vieressä ja uhoilet, se on kiusaamista. Jos sä heität toisen koulurikun... Äiti puhuu nyt vakavasta aiheesta. Jos sä viet ilman lupaa toisen tavaroita, tai kosket toisen omaisuuteen ilman lupaa, se on kiusaamista. Jos sä omasta mielestä viattomasti tönäiset sun luokkakaveria tai jotain muuta tyyppiä koulun käytävällä, se on kiusaamista. Myöskin verkossa tapahtuu kiusaamista, kaikenlainen uhkailevien tai nimittelevien viestien lähettäminen on kiusaamista. On kiusaamista, jos levittää valheellisia asioita toisesta ihmisestä tai jos ottaa kuvan ja julkaisee sen verkossa ilman toisen lupaa. Sekin on kiusaamista. Kiusaamista on monenlaista, joten muistathan sä olla se fiksu kaveri, joka ei kiusaa muita. Koska kukaan tällä maapallolla, ei kukaan ole ansainnut tulla kiusatuksi.